Terve! Mun nimi on Tuomas Suominen, mä toimin Kaakeli-keskus Helsinki Oy:ssä markkinointipäällikkönä. Mä tulin esittelemään teille Artico-kumimattoja. Nämä on laadukkaita kumimattoja, mitä käytetään isoissa kohteissa, julkisissa kohteissa, sairaaloissa, kouluissa, liikkuvissa aineissa, junissa, lentokoneissa, tämän tyyppisissä. Lähdetään liikkeelle pikkasen, että mikä on Artico. Artico itse asiassa lähti Pirellistä. Pirellihän on rengasvalmistaja, ollut aina. Ja he lähtivät 1900-luvun loppupuolella tekemään kengänpohjia ja kumimattoja. Ja heistä tuli suhteellisen hyvä kumimattojen valmistaja. He pystyivät luomaan niin hyviä tuotteita, että jopa Milanon metrossa vuonna 1955 niin asennettiin valtava määrä kumimattoja. Ne on vieläkin paikallaan, se on 90% alkuperäisiä materiaaleja. Kysymys on hyvin laadukkaasta kumimatosta. Täällä on sellaisia klassikkomattokuosia, niin kuin tämä nappimattokuosi, joka on palkittu moneen kertaan ja on esimerkiksi esillä New Yorkin MoMAn taidemuseossa edustamassa 1960-luvun tyyliä. Käytetään vieläkin valtavasti. Uusimpia kehitysaskeleita Artico ja Mondo on yhdistynyt, ne on valtavia kumimattovalmistajia kummatkin ja pystyvät toimittamaan valtavan ison kumimattovalikoiman ympäri maailmaa. Kysymys on Italiassa on tehtaat ja näin edespäin. Mennään vähän sen kumimaton valmistukseen, mitä kumimatto oikeastaan on. Kumimatto on pitkälti luonnonkumia ja synteettistä kumia. Siinä on luonnollisia väripigmenttejä, joilla saadaan se väri sinne. Siellä on mineraaleja, siellä on stabilointiaineita, siellä on paloestoaineita, hyvin tärkeitä. Sitten siellä on erilaisia materiaaleja, millä saadaan sitä kuosia eteenpäin. Esimerkiksi tässä on tällainen kookoskuitu, mitä on käytetty. Ja tämä toimii oikein hyvin isoissa kohteissa, isoin pintaan kaunis materiaali. Siellä on myös vulkanointiaineita käytetty. Sitten katsotaan pikkasen kumia ja muita materiaaleja, miten kumi eroaa muista materiaaleista. Ensinnäkin kumi on erittäin kestävä materiaali, se on hyvin elastinen materiaali. Se sallii aika hyvin alustan muodonmuutoksia. Se on esimerkiksi tämä Milanon metro vuonna 1955, siellä on käytetty vieläkin 10% suurin piirtein uutta materiaalia, vanha materiaali 90%, se on erittäin kestävä. Tämä on turvallinen siinä mielessä, se on R9-luokiteltu kitka näissä, eli voidaan kävellä paljain jaloin suhteellisen turvallisesti, ei liukastuta. Tämä on hyvin paloturvallinen siinä mielessä, että tämä ei ole termoplastinen, mikä tarkoittaa sitä, että se ei syty helposti esimerkiksi tupakasta tai vastaavasta tämän tyyppisestä, ei se sulaa enemmän kuin syttyy. Tämä on siinä mielessä parempi kuin PVC-muovituotteet. Koska se on hyvin elastinen materiaali, sitä voidaan käyttää liikkuvissa kuljetusvälineissä, junissa, lentokoneissa, tämän tyyppisissä kohteissa. Sitten yksi tärkeä juttu näissä tuotteissa verrattuna moneen muuhun on äänenvaimennus. Articon kumimatot vaimentaa keskimäärin noin 18 desibeliä ääntä. Sehän sitten taas tarkoittaa sitä, että jos tehdään esimerkiksi päiväkotia tai sitten sairaalaa tai muuta, niin ne potilaat ja asiakkaat ja koululaiset ja muut, niin se on mukavampi olla, se vaikuttaa siihen viihtyvyyteen ja myös työntekijöille niissä rakennuksissa, niin se on merkittäviä hyötyjä. Tämä on ympäristöystävällinen siinä mielessä, että se on luonnonmateriaali, lähtee kumipuusta ja siellä ei sisällä halogeeneja, ei raskasmetalleja, ei pehmikkeitä. Mennään vähän, että miksi esimerkiksi kouluun kannattaisi suunnitella kumimatto, Articon kumimatto. Ensinnäkin niin kuin näkyy, niin värivalikoima on aika huikea. Täältä löytyy valtavasti erilaisia ihan tasasävyisiä, tasavärisiä tuotteita. Sitten on hyvin suosittu on tämä kookoskuitu, mistä äsken puhuttiin. Tämä on semmoinen, mitä vastaavaa ei löydy mistään. Sitten on tämä klassikko nappikuosi. Sitä käytetään monesti esimerkiksi portaikoissa ja tämän tyyppisissä, se antaa lisäkikkaa vähän. Sitten on isoisiin kohteisiin niin on tämmöinen granito-mallisto. Tämä on vähän edullisempi ja oikein minimalistinen, toimii tosi hyvin julkisissa kohteissa. Nämä on helppohoitoisia ja se helppohoitoisuus tarkoittaa sitä, että tämä säästää kustannuksia
ylläpitokustannuksia. Tämä on hyvä paloluokitus, niin kuin käytiin läpi, ja erinomainen kulutuskesto. Mitenkäs sitten sairaalaolosuhteissa lattiamateriaali kun on kumi? Ensimmäinen kriteeri lattian valinnalle pitäisi varmasti olla hygienia. Artico vastaa hygieniavaatimukseen siten, että näissä tuotteissa on saatavilla 10–14 metrin rullatavaraa, mikä on 2 metriä leveä. Ja se tarkoittaa sitä, että saumaa on hyvin vähän, ja kun ne vielä kuuma saumataan, niin se koko pinta on helppo steriloida ja säästetään valtavasti ylläpitokustannuksissa. Osa näistä tuotteista sopii myös leikkaussaleihin, jotka ovat antistaattisia. Tarkoittaa sitä, että oikein asennettuina niiden sähköjohtokyky on erinomainen, jolloin ei synny sähköpurkauksia ja nämä herkät laitteet siellä leikkaussalissa ei vaurioidu. Mitä etuja Articolla on kilpailijoihin nähden? No, ensinnäkin nämä on hyvin kestäviä tuotteita. Nämä on hyvin elastisia ja kestää taivutusta. Moni materiaali menisi tästä jo rikki. Nämä on kokonaan samaa materiaalia läpi kotasin, jolloin se kuosi ja väri ei ole pelkästään pinnassa. Silloin ne kestää pitkän aikaa siellä paikalla. Tämä pitkä rullamitta myös helpottaa asennusta aika paljon. Hinta on Suomessa markkinoiden paras ja suosittelen pyytämään tarjouksen Kaakelikeskus Helsinki Oylta. Me toimitetaan tavarat suhteellisen nopeasti, muutaman viikon toimitusajalla Italiasta. Olkaa yhteydessä Kaakelikeskus Helsinki Oyn projektiosastoon ja keskustellaan sitten lisää. Hei hei!